Se, me oltiin Nissun kanssa semmosessa Jyrsijäsirkusharjoituksessa tuolla Tampere-talolla. Wow. Että siellä esimerkiksi me opeteltiin molemmat, siellä oli semmoinen ihmisen kokoinen vauhtipyörä ja sitten oli niitä jyrsijöitä. Niin sitten me ihmiset näytettiin mallia, miten sitten jyrsijä menee vauhtipyörässä. Joo, ja pelata. Joo, anteeksi, jos teitte maali tuossa just niin. Niin ihan kiva, että kyllä mä oon tuohon hamsterihommaan. Joo, ensi vuonna on taas uudestaan, että tänä vuonna oli teemana ne vauhtipyörät, niin sitten ensi vuoden teema on noin häkkipurut tai ne. Joo, kyllä. Testaillaan, niin kuin, että ihminen testaa ja sitten omistaja testaa. Että niin, että miten imeytyy. Niin, ja imeytyy ja mikä on niin kuin mukavaa. Että se on siis kyllä Kela on paputaja lemmikkinä. Siis Nissu on hamsteri. Ai että, tätä varten on viikkorahat säästetty. Nyt nasahtaa. Oh. Mitä? Toi että pelää! Tää ei oo täällä ok kuule, täällä nuorisotiloilla. No en mä tiedä. Mä menen kaataan tän nyt tonne. Järättää toista.